No niin, tervetuloa toiseen jaksoon tänne Saksaan ja kuten edellisessä jaksossa Teuvo lähti tuonne sisälle katsomaan, kun on korkokengät porstualla, mutta ei siellä ketään ollut. Yksinään sai touhuilla, mutta se on kyllä pakko sanoa, että tossa kävi komian näköinen torppa, ja tossa kävi juomassa kahvit tossa terassilla. Pitäis siivota tää takapiha noitten pullot pois tuolta ja tuota, joo, minä vähän tuossa aloittelinkin. Minä meinasin että meidän pitää nyt alkaa tekemään täällä hommia, kun minä kiertelin vähän täällä ympäri tätä ja kattelin, että eihän täällä ole eläimille edes ruokaa. Meidän pitää ruveta ruokaa tekemään näille, että ei näillä ole ruokaa juuri ollenkaan ja ei meillä kyllä ole rahaakaan, mutta ihan ensimmäisenä niin me otetaan tuosta tuo puimuri ja käydään pistetään tää puintihommat alkuun. Mites me saadaan tää kaikki? Mahuttaisiko me tuolla pöydällä tästä jos me pistetään tää parkki tuonne. Tää leikkuu pöytäkärry. Vaikka toho. Sitten availlaan tää ja muuta kuin pöytä kiinni ja menoksi. Nyt sieltä pitäisi tulla olkee. Ja tulee olke. Tosin meillä ei ole mitään paalaita, millä myös sitä vetää. Eikä meillä ole kyllä muuten rahaakaan. Tässä pitää käydä varmaankin pitää katsoa, oisko tuolla jotain hommaa, mistä saataisiin. Tai sitten meidän pitää myöntää tritikeili pois. Me voitais ehkä tätä jättää vähän sen noille possuille, mutta itse asiassa meidän muuten ois varma, että syökö possu tätä. Pitää kokeilla ensin, että kuoliiko ne. Sato on ihan ok, ei nyt mikään paras, mutta tämmönen perusjuttuja, että vois olla parempikin. Tai komian näköinen puimuri on. Ei siinä mitään. Puimurista tää nyt ei jää kiinni tää homma täällä. Eikä tietysti teuvostakaan, mutta kaikesta muusta se voi sitten jäädä. Komian näköinen ruohopelto tuossa vieressä. Joo, meidän pitäisi hommata jostain nyt sitä rahaa, että saatais Minä vähän kattelin tuolla kaikki, me kävin kattoo sitä ruohopellotkin. Ja me tarvitaan ehdottomasti, niin me tarvitaan paalain. Se on niinku yksi. Sitten tarvitaan niittokone, karhotin ja pöyhin. Ainakin ne myö tarvitaan. Sitten ehkä joku paalin käärintälaite, mutta niin. Se on sitten joko noukivaunu tai käärintälaite. Veikkaan, että se käärintälaite on halvempi kuin noukivaunu.
Mut pitää katella, että mitä siellä olisi niinku tarjolla sitten. No kaupan katalogia tutkinut. Eiköhän tää ole aika lailla samat katalogit kuin muissakin maissa. Tai no voihan siellä olla jotain saksalaisia bratwursteja halvemmalla. Tää on muuten yllättävän iso pelto, etten jo sanois. Omian näköinen on muuten tuo lampi tuossa. Onkohan se Teuvon oma lampi? Mut joo, tässä on niinku käydäs katsomassa tätä lammen rantaakin. Tämähän on hyvän näköinen. Sitä sais vettäkin, jos tarvis johonkin, mutta tollanen luonnonlampi. Niin tässä on nyt näitä peltoja. Nää on valmiina niinku. Täällä on pH-arvokin. Hyvä. Noniin. Typpi. Ok. Sitten tässä on toinen tämmönen vähän pienempi. Ja sitten kolmas. Kolmas vielä pienempi vissiin. Tässä. Sitten meillä on ruohopelto ja meillä on 2. Sinne on vähän vaikea kulkunen. Sinne mennään kässi. Oliks Teuvo astu ojaa? Täältä mennyt. Joku on kaatanut puu. Täältä menee tie tänne ruohopellolle. Saiskohan täältä vejettyä tie jostain täältä välistä, jos... Onkohan tää mettä meidän? Ja toi puu on kaatunut tuohon päälle. Täällä on tosi pitkää ruohoa. Tää on ihan valmis, ready to go. Ja sitten tää toinen pelto tässä vieressä. Nyt joutuu Teuvo hyppäämään tuon ojan, nyt otetaan vauhti. No ei, kastu vähän kengät. Täällä on toinen ruohopelto sitten. Ne on ihan valmis. Me meinasin toisesta tehdään sitten säilörehua ja toisesta tehdään tostahan pystyisi tekemään, mut siitä tulee niin hemmeti ahas tulee kyllä. Tää en tiedä. Ja tuolla on taas aita sitten eessä. Se pitäisi tulla jostain tästä kohta. Tässähän olisi hyvä rako. Pitää sitä katsoa sit. Vois olla helpottais aika paljon pellolle menoa. Täällä on villisijatkin näköjään Teuvon pellolla. Mut joo, katsotaan nyt, että kuinka paljon myös saadaan rahaa tästä tritikeilistä, tai mikä en mies tiedä mikä kasvi tää on suomeksi. Joku, mikäli. Ainakin tästä tulee olkea, niin se on ihan hyvä juttu se. Ois siellä varmaan jotain paikallisten maanviljelijöiden auttamistakin, mutta mie en ole vielä siihen. Tehdään nyt nämä omat hommat ensin. Nää pitää kylvää muutama pelto nyt. Ja mietin, että tosta yhdestä pellosta voisi tehdä alfaa.
yhdestä tekis rypsiä ja sitten Mä meinasin, että me jätetään missä me ollaan. Teuvo hukassa. Ja meinasin, että tästä tehdään sitten durrapelto. Tää iso pelto. Me tarvitaan sitä possuille ruokaa. Sitten jos tuosta tehdään alfapelto. Ja tuo jätetään johonkin muuhun. Ja sitten tuolta se tien vierestä se yksi pelto sitten jotain kasvii sinne. Ja sitten tietysti tää pelto. Tää pitää vielä äestää ja kylvää ja se semmoista. On tässä kovasti hommaa, mutta onneksi Teuvolla on aikaa ja voimavaroja. Skotlanti on taakse jäänyttä elämää, niin Saksassa on hyvä olla. Seppo Räty ei ole oikeassa. Vetää toinen rundi vielä tästä ja sit ruvetaan vetelemään Essun tassun. Mut meidän taidan jatkaa tätä hommaa ja nähdään myös sitten vähän myöhemmin. Katsotaan, jos me olisin ehtinyt keräämään vähän rahaa meille ja niin olisi sitten vähän parempi homma. Nähdään kohta. No niin, nyt ollaan melkein puitu koko pelto, mutta tuli semmonen julmettu tarve, että nyt pitää tehdä vähän rahaa ja mä tajusin, että täällähän on tämmönen ruiskuretale. Mä mietin ensin, että mikä hitto tässä traktorissa on, mutta sit mä tajusin, että tähän pystyy laittamaan nämä tämmöiset ruiskuloiset ja käydään tekemässä vähän ruiskutuskeikkoja, koska mä huomasin kaupassa olisi myynnissä tämmönen niittokone. 14 000. Kun mitäs tää on? 7,3 metriä. Kun ajatellaan niinku niittokoneita, niin tähän maksaa 16 000 nää niinku tällaiset takaniittokoneet, vähän isommat. Mut sit mä mietin, jos ostaa ton, mikä se on se, mikä on tuolla myynnissä, onko se tää? Niin, että niinku toi ja sitten tää, niin maksaa semmosen 17 500. Niin ei ois, sillä pystyisi tekemään sitten noita niittotoimeksiantoja aika nätisti. Täällä olisi tämmönen 340 heppanen Valtra, 130 tonnia.
tää on vaarallista touhua. Sitten meiltä menisi kyllä muutama. Meiltä menisi varmaan Mie nyt en ainakaan vielä. Mie ehkä saisin sen kasaan, mut. No joo, käydään nyt tekemässä noi hommat, noi ruiskutushommat, jatketaan sitten puintia ja sitten mietitään uusia rahareikiä, eikö siis rahareikiähän tässä on vaikka kuin paljon, mutta rahan saantireikiä niin sanotusti. Kylvötkin pitäisi saada aluilleen. Mutta en tiedä, kerro sieltä mitä tehdään tuo Valtran kanssa. Vähän kyllä houkut. Paljon siinä oli tunteja? 21. Se on kyllä aika paljon, mutta siis olisi kyllä komian näköinen laite tänne tilalle. Saako siihen etukuormainta? Ei saa. Sitten meidän pitäisi jättää joko tää tai tähän saa muistaakseni etukuormaimen. Tää tai sitten se. No ei mennä asioiden edelle. Ei meillä ole niin paljon rahaa, niin ei me tarvi miettiä. Tai sitten jos vaihdetaan, niin sitten meillä lähtee 2 traktoria. Ja sekään ei ole hyvä juttu se. Ne pitää mennä vielä tästä suoraan. Täällä on joku tila. Täällä mie en oo ikinä käynytkään. Komien näköinen tila se on tuokin. Vähän pienempi kuin miu, mutta pitääks meidän kääntyä tästä pitää? Mikäs paketti on täällä? Täällä on varmaan huoltotoimenpiteet menossa tuossa tuulimyllyssä. Tai mikä tuo? Täällä on muuten hemmetin paljon näitä myllyjä. Ruiskutuspelto ois tää. Avataan tää meidän laite. Katsotaan miten tää niinku toimii. Pistetään tuolta GPS päälle. – 21 metriä. Ja sit ruiskutellaan, katsotaan muuttuuko prosentit mihinkään. Muuttuu 1%. Tää kulkee näin hitaasti. Mistä myö nähdään? On ne ruiskut. Tuossa sumuttimet. 12 kilometriä tunnissa. No sitten. Joutaahan tässä ajelemaan. Katsotaan, pitää melkein samoin kun saadaan tää tehtyä, niin ostaa tuo takaleikkuri tai perhosleikkuri, kun ettei se nyt vaan sitten poistu sieltä, sit harmittais kyllä niin maan vietävästi. On kyllä, ei tää ollenkaan niin huono kone oo, että tää on yksi varmaankin semmonen traktori, mistä mie en haluis luopua.
Toissassa se Valtra olisi vähän vitsi kun houkuttaa vähän. Se ei harmi kun Teuolla ei oo rahaa enempää. Siinä ei ainakaan teho ei loppuisi keseen. Mut kyllä varmaankin painetaan näillä traktoreilla. Kyllä niitä tulee sitten niitä tarjouksia myöhemminkin. Jos saadaan joskus rahaa, niin voidaan sitten ostaa ihan uudet traktorit. Tai sitten ei, koska meillä on niin paljon lainaa. Pankista myös saadaan enää pennin jeniä. Niin se on nyt vaan mentävä näillä mitä on. Mut hei, minä ruiskuttelen nää. Ja nähdään myös sitten siellä puintihommissa taas. Ja toivottavasti ollaan sitten vähän köyhempinä silloin. Eli toisin sanoen, sehän tarkoittaa sitä, että meillä olisi sitten se niittokoneet. Saatais sitten veettyä ne meidän pellotkin sieltä, ruohopellot nurin. Ja miettiä sitten taas sitä loppukoneitten ostamista. Mut joo, minä jatkan tässä ja nähdään myö kohta. No niin, nyt ollaan ruiskutettu ja kuten yläkulmastakin näkyy, niin rahaa on lähtenyt. Rahaa tuli ja rahaa lähti. Ja mennään tuohon kaupalle ja siellä pitäisi olla meidän niittokoneet. Ja käydään samalla siellä, sinne on jäänyt yksi vähäsen kasvimyrkkyä, niin otetaan nekin loput sitten tähän ja käydään tekemässä muutama niittokeikka tässä. Saadaan rahaa. Meidän pitäisi saada semmonen 13 tonnia kerättyä. Nyt seuraava prioriteetti. Ja sitten siitä sitten edetään eteenpäin. Mihinköhän minä tunnen nää meidän... Missä se on? Tuossa otetaan ensin toi kasvimyrkky tähän kyytiin. Sinne meni vähän se. Ei mennyt kaikki. No, mut nyt meillä on tässä täyssäily. Onkohan siellä mitään lannoituskeikkaa? Ei oo. Se olisi hemmetin iso puintikeikka. 17 hehtaaria. Siellä olisi toinen, missä olisi... No tuo nyt ei oo kuin 4 hehtaaria. Sitten meidän vieressä on joku 13 000. Tää siinä on 4 hehtaaria. Pari pöyhimiskeikkaa. Paalausta ois, mut meillä ei oo sitä paalaita. Tossa ois hyvä paalauskeikka. Niittokeikat otetaan. Hyväksytään toi. Ja toi. Niistä tulee sellainen reilu 8 tonnia. Se ei vielä riitä. Meillä on sit vasta 11 600. Me ollaan vielä reilu 2 tonnia vajaata. Jätetään tää tähän. Noin. Mä en muuten tiedä toimiiks tää tässä vehkeessä tää etuleikkuri. Kyllä se näyttäis toimivan. Veikeän näköinen laite nyt, kun ei oo Ja ei muuta kuin missä se on lähin. 120 on tossa risteyksessä. 94 on tuolla. Ja 121 tuolla.
Ei. Katsotaan vielä, että tuliko jotain muuta. Paalien käärimiskeikka. Sekin periaatteessa olisi ihan hyvä homma. Toi olisi lähellä. Siitä me saatais varmaan se puuttuva 3 tonnia. No katsotaan. Tehdään nyt ensin nämä niittokeikat ja mitä meillä sitten jää vajaaksi. Niin katsotaan miten tää Rutkutin jaksaa tätä vetää tätä. Pitäisköhän meidän ajaa pitäisikö meidän ensin mennä tekemään toi 94. Sitä ajettais tuolta 121 ja 120. No en tiedä. Emmetin likainen on muuten tää meidän traktori. Eikä oo Teuolla muuten painepesuria. Tunnetusti. Siellä tietäjät tietää. Mennään tää iso pelto ensin ja sitten nuo pienet. Muistaakseni se oli tän tien varrella. Joo, on se. Se on se pirun pitkä ruohopelto, mitä minä joskus katoin, kun ajelin täältä. Ei oo vielä nää. No tuon myyntipaikan jälkeen on se. Se on siinä. Ei muuta kuin kokeillaan miten tää meidän Xyloni jaksaa tätä vääntää. Avataan tuolta noin. Täällä on vielä Valtra myynnissä, mutta nyt on vielä vähemmän rahaa kuin äsken. Ja sitten kun niitetään vaan hyvin menee, ainakin tasaisella ylämäistä en tiedä. Onneksi täällä nyt ei hirveetä mäkiä tässä täällä Saksassa, niin ei tarvi niin paljon ylämäkeen vetää niin kuin Englannissa tai Suomessa. Mut minä teen näitä niittohommia. Katsotaan saadaanko vielä tässä jaksossa paalain ostettua, mutta nyt ainakin nyt on ainakin niittokone, niin ollaan edetty. No niin, nyt ollaan kolmatta tai oikeastaan niin viimeistä niittokeikkaa tekemässä. Päästäänkö me täältä vai mistä tonne pitää mennä tonne pellolle? Ilmeisesti täältä. Eikä. Se on tää pelto, mutta mistä tänne on päässyt? Mä veikkaan, että me ei kyllä tuolla on portti. Eipäs mennäkään tänne toisten tiloille. Tää on muuten mukava pieni tällainen. Tässä on onks tässä lammastila vai mikä tää on, kun tässä on? No. On mikä on.
Tällainen pieni tila. Mennään tuolta ja niitetään toi pellon pätkä tosta. Ei oo iso pelto. Ei oo kyllä iso korvauskaan, mutta Mut joo, ne 2 peltoa on niitetty ja tää on nyt sit tosiaan se viimeinen. Se ensimmäinen oli helppo. Se oli niin iso, sen kun lasetteli vaan menemään. Toisessa piti niinku, musta tuntuu, että siinä meni kauemmin aikaa siinä toisessa kuin siinä ekassa. Siinä piti kierrellä puita ja sitten oli pistetään portti kiinni, niin saadaan enemmän niittoalaa. Etuniittokone alas ja ei muuta kuin kokeillaan niittää. Taas vähän lähempää, niin saadaan tää pitää ottaa varmaan aikaa lähelle tätä aitaa. Ei liian lähelle. Melkoista puljaamista on kyllä tää pelto. Piti olla ihan hiljaa, kun ei niinku pitää keskittyä, niin neuvollakin menee ihan hommat ihan sekaisin, kun ei pysty edes puhua täällä pättämään, kun pitää keskittyä tähän työntekoon. Joko se nyt tosta kun pyyhkästään, niin tulisiko valmiiksi? No ei tullut. No nyt tuli. Ei muuta kuin pistetään laitteet kasaan ja lähdetään omalle tilalle. Siellä meillä olisi hommaa. Nyt meidän pitää saada jostain se muutama tonni rahaa. Että päästäis. Tää on niin hemmetin aikaa vieviä puintikeikkoja, että en tiedä nyt. Minua kiinnostaisi tehdä noin paalauskeikat, mutta meillä ei ole sitä paalainta. Enkä minä halua nyt sitä vuokrata noita. Kivien sellaista haraamista. Mutta kuitataan nää nyt täältä 700, 1200 ja 6 tonnia. 11 830. Se on 2100 euroa on vajaa, tai oikeastaan 2200 tonnia.
Pitäisikö meidän nyt, kun ollaan tässä, niin käydä niittämässä noin meidän omatkin pellot? Täältähän sinne vissiin päästiin. Mie en oo tätä tietä myöten mennyt ikinä. Missä päin me ollaan? Tää on meidän pelto. Ei muuta kuin niitetään omatkin pellot sitten, niin saadaan sitten joskus ehkä jotain eläinkäruokaa täältä. Peruutetaan kuluvaan asti. Kaikki mukaan, no ei ihan kaikki. Se on helpompi sitten karhottaa tai pöyhiä, kun ei oo ihan tuota aitaa myöten veetty. Vähän pystyisi laittaa vaikka elukat sitten elämään näihin peltoihin joskus. Ja tässä vaan portit kunnolla kiinni. Noin. Siitä lähtee toinen rundi. Ei nää nyt niin mahdottoman pieniä peltoja oo nää 2 ruohopeltoa. Toivottavasti me saadaan vielä ennen talvea sitten tästä toinen sato. Kyllä mä luulen, että se menee siihen marraskuussa kun leikataan, niin se voi olla aika hyvä. Mutta ainakin on saatu hyvin alueelle tää meidän homma, että rahaa voisi tulla enemmän, mut no ehkä sitä joskus sitten tulee. Mut taidan tehdä silleen, että jätän tän jakson nyt tähän ja sitten seuraavassa jaksossa sitten varmaankin puijaakin toi meidän oma pelto loppuun ja sitten katsotaan miten saatais se muutama tonni jostain. Mä luulen, että me otetaan joku puintikeikka tosta läheltä. Hyvä puimassa naapurin peltoja, saadaan siitä sitten muutama tonni rahaa ja päästään ostamaan sitten se paalain meille ja sitten tehdään taas ne paalauskeikat ja sitten ostetaan sitten, jos jää rahaa, niin ostetaan sitten niitä. Tarvitaan karhottimet ja pöyhimet ja sen semmoset, mut ota kanavatilauksen ja
ja muista tykätä videoista ja jaa videoita ja se semmoista. Mut ei mulla mitään muuta kuin kiitos kun katsoit ja nähdään sitten seuraavan kerran.